No niin, mut silti. Ei mun tarvii miettiä ikinä kellään näin. Mä menen myrskylle piste. Paitsi sitten kun mä saan. Onko tuolla maalaa? On. Kuka? Vittu se on leikannut hiukset hirveä rotta. Kato miten se tekee. Rotta. Niinpä. Se on kato. Eikö näyttää? Ottakaa huomenna tulee videolle. Tulee. Tulee. Ne eivät koske ketään tuttua. Ja ne menee hyvin. No yllätys. Naralla sinne. Siis ketä siitä on? Mitä tässä sykyy? Kuka se on? Voi vitun tyhmä täällä. Kellua vissi. Eikö se vuokraa enää sitä, mitä se ennen Taas se vuokraa? vietiin siltä. Miksi? No siis sit on paskaa. Mitä? Tää hevoset, että on kierroja. Onneksi meillä on ponipoikia.